oli vielä verkkotyökalu, jolla me tehtiin yksi lehden numero alusta asti, niin että jutut suurin osa jutuista ideoitiin, jalostettiin ja tehtiin verkossa lukijoiden kanssa. Ja idea tuli toimituksen kehityspäivässä, jossa me mietittiin, että miten me saataisiin palautteita lehdestä jo etukäteen. Me toivottiin vähän, että se olisi tullut semmoinen idea, jota me ei ole koskaan tajuttu. Mutta aika vahva, ehkä oli aika vahva semmoinen tällainen naistenlehti, genreajattelu siellä. Ne lukijoiden vahvuudet oli sitten ehkä muualla, juttujen jalostamisessa ja näkökulmissa. No, äänestäminen, joka on aina helppoa ja mukavaa, ja varsinkin kauneus ja muotihaasteet oli tosi suosittuja. No, toistaiseksi me tehdään siis nyt toinen numero, joka ilmestyi joulukuussa. Kaksi syytä siihen on. Yksi on ihan resurssit. Tämmöisen työkalun käyttäminen on toimitukselle hitaampaa ja työläämpää kuin lehden tavallinen tekeminen. Ja sitten toinen syy on ihan sellainen markkinoinnin, että halutaan tavallaan näkyvyyttä tällä projektille, joka on kuitenkin iso investointi.